Tässä tulee 200 heppaa lisää. Oho, tää on hyvin kiinni. Ihan hyvä. Eikö nyt on sormet? ES-keitto. Sä voit juua sen yhden. Oho, mä en ennen tehnyt nuudeleet, mutta... Sen este olisi pitänyt laittaa eka. Aha. Sitten vasta sen. Eikö sen laittaa sinne? Meillä ei ollut tosiaan ES-nuudeleita, niin... Siinä varmaan näkyy, että mä en ole käynyt vuorokauteen suihkussa. Näetekö tätä vitu rasva? Smegman vittu. Oho, sinne lensi. Mä oon päästy näin pitkälle, että tää rupes haisee ihan vitun pahalle. Tää kyllä haisee vielä vähän ESlle. Mä oon vihane. Tää haisee tosi pahalle. No, meillä on sitten yksi vitu hyvä kattila, mutta alkaisiko se niinku olle? Kuulis ole. Hyvin vittu se haisee pahalle ihan oikeesti. Mä kuulin, että nuudelit kuuluu ottaa sieltä vedestä pois, mutta mä en löytänyt siipilää, joten... Toi varmaan riittää. Vittu tää haisee. No niin, saamme juoda eka. Joo. Vittu. Hyvin saatana. Ei ois ees. Pepe. En tunne kipua. Jesse Eronen on sopiva yhdistelmä Niilo 22:sta ja Arto Lauria. Jesse nousi kuuluisuuteen videollaan Tyttöjä ja naisia riittää joka sormelle, jossa Jesse vaan kertoo, että se on ultimate alfa ja teidän pitäisi piilottaa teidän muijat siltä. Sitten ala-asteella yksi tyttö yritti halata ja pussata mua, en aio kertoa nimeltä. Tsekeissä vai tsekissä, miten se sanotaankaan. Siellä meitsillä on 3 tyttöystävää. Ja tämmöistä tosiaan tyttöjä ja naisia riittää ihan joka sormelle meikäläisille. Ja tästä videosta eräs Ultimate Alpha teki vitun hienon remixin, johon mä jätän linkin deskiin, koska se on 5/5. Tsekeissä 3 tyttöystävää. Se jatkuu vielä kovempana, pojat. Mutta tosiaan, Jesse taitaa asua Lahdessa. Se jää vähän epäselväksi sen asun Lahdessa -videosta. Asun nykyään Lahdessa. Ei tosiaan nykyään asun Lahdessa. Lahdessa. Mä ystin sen mietin, että oliko tässä enää muuta sanottavaa. Asun tosiaan nykyään täällä Lahdessa. Tää Jesilmer asuu nykyään Lahdessa. Mutta yksinkertaisesti Jesse on vaan ultimate alfa, joka kannattaa tilata. Tänään mä ajattelin puhua tämmöisestä aiheesta, että kuinka nousta diktaattoriksi Euroopassa. Ja muistakaa, kaikki 06-set tai sitä vanhemmat äänestää Jesseä 2024, kun se astuu presidenttiehdokkaaksi. En mä tiedä, että tuleeko musta koskaan Ruotsin kuningasta vai ei, mutta muistakaa äänestää mua presidentin vaaleissa 2024. Ja muistakaa, että Jesse supporttaa ES:ää, joten teidänkin kuuluis. ES. Nam nam nam.